Seuraavaksi meillä on professori Kalkaroksen taikajuomatunti. Sieltä ei kannata myöhästyä. Tiedät kyllä Kalkaroksen. Tunti pidetään Tyrmissä. Seuraa minua. Hei, Harry! Tästä pääsee Tyrmiin. Tänään opettelemme sekoittamaan erään hyödyllisimmistä juomista, nimittäin hetip-top-juoman. Potter, sinut on valittu vapaaehtoiseksi näyttämään, miten juoman sekoittaminen tapahtuu. Tänne sieltä ja heti! Hetip-top-juoma palauttaa menetetyn kunnon takaisin. Yksi ainoa pullo riittää parantamaan vakavatkin haavat. Tässä kirstussa on kaksi hetip-top-juoman ainesosaa, fletkumadon limaa ja tip-top-puun kaarnaa. Ota ne esiin sieltä. Alhaalla! Kiipeä nyt jakkaralle padan viereen. Koita olla putoamatta sinne. En halua pataani mitään bakteereita. Tarkkailkaa nyt, miten herra Potter lisää ainekset pataan ja sekoittaa ne keskenään. Ole tarkkana, Potter, ellet halua menettää tupapisteitä. Nyt herra Potterilla on hetip-top-juoma. Sen voi juoda painamalla välilyöntiä. Mene takaisin istumaan, Potter. Ne teistä, jotka seikkailevat mielellään ympärinsä tai tunkevat nokkansa sinne, minne se ei kuulu, haluavat varmasti tehdä itse lisää hetip-top-juomia.
Tätä tarkoitusta varten tylypahkasta löytyy tällaisia patoja. Hetiptop-juomaa voidaan valmistaa vain ja ainoastaan näissä padoissa. Ainesosia, eli fletkumadon limaa ja tiptoppuun kaarnaa löytyy myös joka puolelta tylypahkaa. Sitten päivän luentoon. Fletkumadon liman historia ja käyttötavat. Ennen tuota luentoa olin varma, että tiesin kaiken, mitä ikinä halusinkin tietää fletkumadon limasta. Ja nyt tiedän, että olin oikeassa. Minusta professorilla oli ihan mielenkiintoisia näkökulmia aiheeseen. Lähdetään ennen kuin Kalkaros tulee. Tule. Tule tänne. Raatelen sinut. Mikä se oli? Mikä? Se ääni. Se tuli tuolta. Tule. Varokaa perillisen viholliset. Teidän vuoronne seuraavaksi kuraveriset. Hänet on kangistettu, mutta en tiedä miten. Palatkaahan nyt tupiin. Täällä ei ole enää mitään nähtävää. Tule Harry, professori Dumbledore on oikeassa. Ei täällä ole enää mitään nähtävää. Kaikki olivat järkyttyneitä Norriskan kohtalosta ja seinään kirjoitetuista arvoituksellisista sanoista. Huhut levisivät joka puolella. Tapaus näytti vaikuttaneen erityisesti Hermioneen. Ron ja Harry olivat varmoja, että Hermione suunnitteli jotakin, mutta mitä se sitten olikin, hän piti sen visusti omana tietonaan. Meidän on mentävä loitsutunnille, Harry, ja minulla on ajatus. Mikä ajatus? Kysytään professori Lipettitiltä salaisuuksien kammiosta. Hän tietää varmasti jotakin siitä. Mennään nyt. Haluatko tehdä vaihtokauppoja? Me ostamme isoja eriä ja voimme siksi myydä halvalla. On hieno päivä huispausottelulle! Olipa sää tai aika mikä tahansa. Olkoon vaikka härklönttejä, kenttä tai kimeroita katsomassa. Yleisö ei varmasti jätä huispausottelua väliin. Kenttä on kunnossa. Kaadot on kiilotettu. Ryhmät ovat lähtökuopissaan. Huispausottelu voi alkaa! Hän? Ei! Sieppi karkasi! Oi!
Suomen pahkassa. Täällä Lee Jordan. Näkemiin ja kuulemiin. Anteeksi vain. Anteeksi vain. Anteeksi. Lipetitin kaapasushaaste on ihan mahdoton. Tai sitten sauvassa me on jotain vikaa. Anteeksi vain. Minulla ei ole aikaa jutella. Ei ainakaan sinun kanssa. Anteeksi. Kiirettä, Harri. Loitsutunnilta ei kannata myöhästyä. Tullaan, Hermione! Kangistetaan seuraavaksi. Ai, sinä vain. Katso vähän, minne menet, Potter. Tässä on pimeyden voimilta suojautumisen luokka. Kumoitus! Kumoitus! Jos minut kangistetaan, toivottavasti en jähmity mihinkään epämukavaan asentoon. Anteeksi. Terve! Ai sinä vain! Anteeksi. Olisit edes lentänyt bussilla ja ottanut meidät kaikki mukaan. Tämä kuulostaa varmasti kamalalta, mutta minua ei haittaisi, jos Kalkkaros kangistettaisiin. Anteeksi vain! Kumoitus! Miksiköhän tämä ovi on lukossa? No, ei voi mitään. Anteeksi, en nyt ehdi jutella. Jos minut kangistetaan, toivottavasti en jähmity mihinkään epämukavaan asentoon. Hei! Anteeksi! Katso vähän, mihin kuljet. Tämä kuulostaa varmasti kamalalta, mutta minua ei haittaisi, jos Kalkkaros kangistettaisiin. Anteeksi nyt vain. Anteeksi.
Potter, saan sinut vielä. Tulitko rikkomaan lisää koulun omaisuutta? Sanoin, että matkoihisi siitä. Jos haluat pysyä tylypahkassa, opettele tekemään niin kuin käsketään. Pidän sinua silmällä, Potter. Luulet olevasi minua ovelampi, mutta pidän sinua silmällä. Tervetuloa loitsutunnille. Tänään me opimme kaapasusloitsun. Niin, neiti Granger? Voisitko kertoa meille salaisuuksien kammiosta? Neiti Granger, minä opetan loitsuja. En myyttäjä, enkä tarinoita. Ole kiltti, professori. Me haluaisimme kuulla siitä. No, hyvä on. Tylypahkan perustivat 4 noitaa ja velhoa. Godric Rohkelikko, Salazar Luihuinen, Helga Puuskupuh ja Rowena Korpinkynsi. Luihuinen halusi päästää Tylypahkaan oppilaita vain taikaperheistä. Muut perustajat eivät tähän suostuneet ja niinpä Luihuinen erosi koulusta. Niin, neiti Granger. Hän rakennutti linnaan salaisen kammion, josta muut perustajat eivät tienneet mitään. Ja laittoi kammiota vartioimaan mahtavan hirviön. Tarina kertoo, että jonain päivänä Luihuisen perillinen palaa avaamaan kammion ja vapauttamaan kauhut sen sisältä. Ja silloin Tylypahkasta puhdistetaan kaikki, joiden suonissa virtaa ei taikasyntyistä verta. Tämähän on tietysti pelkkää hölynpölyä. Nyt takaisin taikojen pariin. Herra Potter, voisitko astua luokan eteen ja aloittaa kaapasusloitsun harjoitukset? Ilo mielin, professori! Älä mieti mitään höpötystä salaisuuksien kammiosta. Ja keskity vain ja ainoastaan edessäsi olevaan merkkiin. Sauva alkaa kohta liikkua merkin ympäri. Kun sauva liikkuu nuolimerkin ylitse, sinun on painettava oikeaan aikaan vastaavaa nuolinäppäintä. Tässä harjoituksessa on 3 tasoa. Sinun on aina osuttava kaikkiin kohteisiin päästäksesi eteenpäin. Oletko valmis? Ensimmäinen kierros lähtee! Oikein hyvä, Harry! Pääsit oppitunnin seuraavalle tasolle. 5 pistettä Rohkelikolle. 2. kierros lähtee. Yritä uudestaan. Älä epäröi, Harry. Olet jo melkein lopussa. Oikein hyvä, Harry. Pääsit oppitunnin seuraavalle tasolle. 10 pistettä Rohkelikolle. 3. kierros lähtee. Oikein hyvä! Suoritit kaikki vaadittavat harjoitukset. 15 pistettä Rohkelikolle! Oikein hyvä, herra Potter! Nyt olet oppinut kaapasusloitsun. Nyt voit kokeilla oppimaasi käytännössä kaapasusloitsuhaasteessa. Tervetuloa kaapasushaasteeseen, Harry Potter! Haasteen läpäisemiseksi sinun on löydettävä suoritustähti, joka sijaitsee monta kerrosta alempana. Yritä löytää se mahdollisimman nopeasti. Jos haastekello menee nollaan ennen kuin löydät suoritustähden, olet hävinnyt haasteen. Matkan varrelta voit löytää myös haastetähtiä. Niitä keräämällä saat lisää aikaa ja pisteitä. Suosittelen, että yrität löytää ne kaikki. Yritä päästä suoritustähden luokse siten, että aikaa on jäljellä mahdollisimman paljon. Mitä parempi tuloksesi on haasteen loputtua, sitä enemmän saat tupapisteitä.